perjantai-aamua tässä, tai oikeastaan kello on noin jotain 11 paikkeilla. Ja täällä on tämmöistä tihkusadetta ollut koko ajan, että ei oikein kunnolla sada, mutta tuosta niin kuin märkää. Ja mulla olisi ollut yksi homma, kun olisi pitänyt mennä sieltä peltikatolle tekemään, mutta sinne ei oikein voi mennä nyt, kun se on kosteeni. Mä ajattelin, mä lähden tässä pienten kauppakierrosta tekemään, että jos jotain muutamia tinksejä löytäisi. Ja tässä on just tämä Kanadan tairi, mä katsoisin sitä flyeria niitä, kun oli tullut postilaatikkoon, niin siellä oli tämmöinen 25 jalan teippi. Tässä ei ole ollenkaan metriä, mutta se on oikeasti helpompi, kun mä en käytä kahta, mä käytän enempi näitä tuumia, niin tää on helpompi lukea, kun tää on molemmin puolin teippiä, on nämä samat tuumat. Et siinä, missä on molemmat, on tuumat ja metrit, niin siinä tää yläpuolella on noi tuumat ja alapuolella on ne metrimitat, sentit ja semmoset, niin se on joskus vaikea, jos tältä puolelta pitää lukea sitä tuumamittaa tälleen. Niin tää on parempi mun mielestä tämmönen, että tää on helppo ja selvä. Tässä on muuten valmiit kaikki tietysti merkattu noin, jos seiniä freimaa, siihen tulee aina 16 jaolla. Ja joo, niin tää oli hyvä tommonen lafki, niin tää on semmonen niin kuin nimimerkki tavallaan, että se on tuoltakin vielä. Mä oon kyllä parempiakin nähnyt, mitä tämä on, mutta hintaan nähden niin ei tää ole paha. Joo, tää oli normaali, on joku 16, 15, 95 tai jotain, en mä muista mitä se oli, mutta kuitenkin se oli 75% vai 70% pois jompikumpi, niin se oli 4,79, mä säästin 11,20, et jotain siinä se oli 16 paikkeilla, et jos 11,20 säästin ja maksoin siitä 4,79 plus vero 62 senttiä, tämä ei ole ruokaa. Joo, niin siinä $5 sain hyvän teipin, näitä aina tarvii, et niitä hajoaa aina ja joskus hukkuukin, mut tommonen hyvä 25 jaos on leveä, se pysyy pitkään pystyssä tolleen, kun vetää. Joo, siinä on hyvä teippi nyt tommonen, pidetään se tossa autossa niin kuin varalta. Ja sit sieltä tuli, mitä tää on, 5 senttiä kananantairi rahaa aina. Aina kun ostaa, niin saa just siitä summasta saa jonkun prosentin näitä tämmösiä niitten omaa rahaa. Et näitä voi sit tuolla käyttää, kun kerää, niin ihan samalla lailla kuin oikeeta rahaa. Et mulla olisi ollut varmaan näitä, olisi saanut monta tuommoista mittaa, jos mä olisin näitä ottanut tuolta kotoa ja tuonut tänne, mutta en mä viittinyt. Joo, siinä 5 senttiä tuli, heitetään se sinne taas varastoon. Joo, tommonen oli ja nyt täytyy lähteä toiseen kauppaan tässä. Sitten vielä pysähdytään tässä matkalla tässä kaupassa ja täällä muuten loppu toi sata, ei ole yhtään nyt semmoista enää tihkusadetta. Et tuolla ne tekee kattoa näköjään. Mä näin ne tuot kaukaa, ne on tuolla, siellä kuuluu tommonen, kun ne, mikä se on, flättä katto, niin ne puhaltaa semmoisella tulella sitä tervaa, semmoista. Siitä toi humina tulee tuolla. Ne ei näy tässä, mutta kuitenkin vissiin siellä tehdään kattotöitä. Joo, nytte. Täältä vielä katsotaan, mitä löydetään. Ei mun paljon mitä ostoksia tarvitse tehdä, kuin ihan tommosia muutama pikku tinksi, jos siellä sattuu olemaan jotain näkyy, niin kävellään se läpi säkkiä. Ruvetaan tässä nyt sit purkaa näitä paria kauppakassia. 3 kassia tässä on ja ei tosiaan ole paljon, mutta ne menee äkkiä tässä. Mitään makkaroita mä en ostanut, minkä lihoa ne haetaan huomenna ehkä sieltä piinosta. Siellä alkaa aina lauantaina. Siinä oli 88 senttiä tommosia jotain no-name barbecue sipsejä. En tiedä minkä makuisi, kai mä oon näitä joskus ostanut. Ajattelin, että sillä hintaa yksi tommonen pussi, ei haittaa mitään. Kyllä kai ne ihan syötäviä on. Murisevan kanan munia. Kananmunat on muuten hinta mennyt vähän ylös. Nämä on muuten isokokoisia. Joo, mulla on tuolta jauheliha, jos sitten tekee vaikka meatloaf, niin siihenkin tarvii jo kananmunia. Sitten leipää. Normaali tämmönen toasti. Täällä 88, siellä oli semmonen täällä 88 tai 88 sentin päivä taas tai viikko tuli. Et kaikki on 88 tai täällä 88 tai 288. Ja tämä ei ollut tarjouksessa, mutta nyt tuli ensimmäistä kertaa, mä näin tämmöstä, oli erikoista leipää, en ole ennen siellä nähnyt tämmöstä. Tää on sitä light fry. Vähän samantapaista kuin mä ostan sieltä leipomosta, mutta se on vähän sieltä leipomosta, se on vähän ehkä tuoreempaa, kun se on just leivottu, mutta kyllä tääkin ihan hyvän tuntunen, 680 grammaa.
Joo, tuli 2 taalaa tämä. Siinä pannaan tää vissiin pakasteeseen, vai pannaan toosti pakasteeseen, kun mä oon syönyt sitä, syödään välillä tätä leipää nyt. Se tonne munien päälle, kimpussissa ei muuta ollu. Tää on toinen. Tosiaan 3 pientä kassia, enempää ei oo. Sit mä ajattelin, että tänään voidaan tehdä tämmönen pizzatolitarjouksessa. Kanadalainen, Canadian. Siinä on pepperoni, italian saasitse, sit siinä on juustoa ja baconia. Sitten kun se itse laittaa vielä vähän sipulia, niin siitä tulee ihan hyvä. 500 grammaa. Joo, McCainin. Tää tehdään muuten tänään. Siitä saadaan tänään pizzapäivä, kun on perjantai. Sitten nämä oli taalan pois. Nämä oli 2 taalaa, oliks vähän yli 2 taalaa ja taala pois siitä. Niin nämä tuli jotain taala sitten. Tuli ihan vaan tommosia donutteja. Ihan plain, niin se ei ole sokeria eikä mitään päällä. Tommosia ajattelin, että noit on kahvin kanssa ihan hyvä. Välillä tommosia. Sit jäätelöä mun ei pitänyt ostaa, mutta oli taas taalla 88 oli tämä kunnon hyvä paras jäätelö. Niin mä ajattelin, että sillä hintaa, kun taalla 88 kannattaa ottaa 2 litraa tätä. Vaikka nyt jo talvi vähän onkin, ettei sitä enää ei pitäisi kyllä syödä. Mutta... Joo, sit nämä oli taalla 49. Nämä suolakurkut. Ne tuorekurkut tai mitä me yleensä ostan, ne on nyt hirveän pieniä ja kova hinta. Et yli taalan ja semmosia pienikokoisia mä en viitti nyt ostaa niitä ennen kuin ne tulee parempia. Mut näitä syödään nyt näitä suolakurkkuja. Et tosiaan taalla 50 oli tämmönen litran kurkki. Just loppu majoneesi. Tää sattuu olemaan taas sopivasti tarjouksessa. Siinä on 590 ml, mitä tuossa on. Jotain semmoista, kuin 890. Mä en mä näkään mitään enää. No kuitenkin jotain semmoista, 900 ml ehkä. Pari purkkia herneitä. Ja on toinen purkki, jossain pitäisi olla. Vissiin 2 opin niitä. Ne oli muuten 88 senttiä. Ja sit siellä oli taas kapsuodatilanne, oli todella heikko. Ei ollut yhtään tölkkejä, taas oli se väli tyhjä siinä. Onneksi siellä oli 2 pulloa tätä jäljellä. Tätäkään ei ollut, nämä 2 pulloa enempää ei ollut. Joo, sen kapsoodaa nyt siinä on 4 litraa, se on pitkä viikenti nyt. Että jos tällä määrällä pitäisi pärjätä, 4 ja vähän melkein 4,5 litraa. Tiukoille menee, mutta se ei auta, siellä ei ollut. Tossa on muuten se kadonnut hernepurkki. Mitäs täällä on vielä? Pari purkkia tuunaa. Tuuna oli loppu. Mä tein tuossa makaronisalaattia silloin toissa päivänä. Nämä on muuten vähän kosteita, kun nämä on siinä vihannesautaassa, missä ne ruiskuttaa. Niitä pitää kosteena. Joo, tommosia. Nämä on hyviä käteviä. Ei tarvi kuoria. Jos jotakin tarvii tehdä, niin siinä on taas vähän porkkanaa. Ne säilyykin aika kauan. Sitten oli pari tämmöistä omenaa. Jotain fuji-omenoita oli. Oli se 88 senttiä pauna, niin otin 2 tämmöstä, kun mä en tiedä minkä makuisia nää on. Mutta nää oli halpoja nyt. Joo, siinä ei sitten muuta ollut tässä.